Joo, tuossa vähän aika sitten tultu salilta ja nyt olisi varmaan joku leffan paikka sitten. Tähän torstaipäivään. Voi tässä nyt oikein muutakaan sellaista ihmeellistä keksin, niin ajattelin, jos tuosta nyt jonkun nopean leffan palkkaisi vaikka. Tota Will Smithin elokuva aina vielä nähnyt, niin Ai robottiin, että jospa sillä nyt jollain tavalla saa sitä päivän kulutettua sitten. Et kellokin on vasta tuommoisen 4 kohta, niin jos näillä nyt sitten menisi tämän päivän sitten, että illasta sitten jotain lisää sitten.